Suomalainen koulujärjestelmä. Suomalainen koulujärjestelmä kaikkine oppiasteineen on vuosikymmeniä ollut sekä Suomessa arvostettu että ulkomailla tunnustettu systeemi. Suomalaisten pärjääminen kansainvälisillä työmarkkinoilla, koulumenestystä mittaavissa PISA-tuloksissa sekä koulutusviennin merkitys muihin maihin ovat osoituksina toimivasta ja asiantuntemuksella rakennetusta koulujärjestelmästä. Myös sillä, että suomalaiset ovat kansana älykästä ja kulttuurillisesti kuuliaista on ollut koulutuksen ja opetuksen kannalta merkitystä. Vahva tieteellinen osaaminen, koulutukseen panostaminen sekä tasa-arvoinen yhteiskuntamalli ovat mahdollistaneet kaikille pääsyn hyvän opin äärelle. Sekä kouluilla että opetushenkilökunnalla on perinteisesti ollut vankka asema suomalaisen yhteiskunnan tukipilareina. Mikä sitten meni pieleen, jos asiat kerran olivat erinomaisella tasolla? Salakavalasti ja vuosien aikana koulujärjestelmä on muuttunut rajusti ja oppilaiden henkiset ja fyysiset ongelmat ovat ilmaantuneet kouluihin reilun parin vuosikymmenen kuluessa. Sekä opettajat että oppilaat oirehtivat ja kouluissa on jo pidemmän aikaa ilmentynyt vakavia ongelmia. PISA-tulokset ovat laskeneet rajusti, opettajat ovat ylikuormittuneita, kouluissa on väkivaltaa ja häiriökäyttäytymistä, opiskelijoilla on keskittymis- ja oppimisvaikeuksia sekä mielenterveydellisiä ongelmia, ylempien kouluasteiden opiskelijat eivät työllisty sekä yhtenä tärkeimmistä. Opetusministeriön ja hallituksen strategioiden mukainen kouluissa opetettu sisältö on muuttunut informaatiosta ja opista propagandaksi. Opettajien auktoriteetti on kadotettu. Oppilaita ei saa enää samalla tavalla käskeä tai fyysisesti ojentaa. Opettajille on luotu paljon sellaista sisältöä ja tehtävää, joka ei enää liity pelkästään opetukseen, vaan moneen muuhun kehittämiseen, raportoimiseen sekä projekteihin, jopa asiakashankintaan rahoituksen varmistamiseksi. Kaikilla kouluasteilla lähiopetusta ja läsnäoloa on vähennetty paljon ja tämän on tullut korvaamaan virtuaalikurssit ja etäopetus. Tarkoituksena on se, että oppilaat ja opiskelijat itse opettelevat ja oppivat asiat kotona, jolloin opettajille jää enemmän aikaa henkilöstöpalavereihin ja projektityöskentelyyn. Ajatus lähiopetuksen vähentämisestä ja etäopetuksesta on saanut kritiikkiä oppilailta ja opettajilta itseltäänkin. Tekoälyn lisääntyessä opiskelijat voivat luoda tehtäviä siten, että tekoäly tuottaa sisältöä heidän puolesta. Maahanmuuttajia on tuotu kouluihin valtavia määriä. Tämä pirstaloittaa luokkajärjestystä ja yhteisöllisyyttä sekä aiheuttaa sen, että suomalaiset oppilaat ja opiskelijat alkavat oirehtia, eivätkä saa laadukasta opetusta, koska maahanmuuttajien joudutaan kohdistamaan enemmän resursseja. Kaiken kaikkiaan suuri osa ongelmista ja suomalaisen koulutuksen rappioittamisesta liittyy woke-kulttuurin ajamiseen kauttaaltaan koko koulujärjestelmään, niin rakenteisiin kuin kulttuuriin. Jo ammatillisessa opettajakorkeakoulussa painoarvoa laitetaan sukupuolten moninaisuudelle sekä tasa-arvolle ja monikulttuurisuudelle, aivan kuten nämä asiat olisivat tärkeysjärjestyksessä ensimmäisenä. Kouluissa peräänkuulutetaan niin sanottua oikeaoppisuutta arvojen ja identiteetin suhteen, ja tätä kulttuuria ajetaan sekä suoraan että epäsuoraan monin tavoin. Ennen perinteinen ja toimiva opetus on muuttunut indoktrinaatioksi, arvojen ja uskomusjärjestelmän iskostamista oppilaisiin ilman kriittistä arviointia tai kyseenalaistamista. Wokelle ei ole olemassa loppua. Milloin pullonkorkit ovat liian valkoisia, milloin housujen väri on väärä ja niin edelleen. Se on kuin ikiliikkuja, joka jatkuvasti yrittää löytää keinotekoisia ongelmia, joita ei todellisuudessa ole olemassakaan. Oppiaineita ja koulutusjärjestelmää helpotetaan siten, että se palvelee tyhmimpiä ja laiskimpia ihmisiä, jolloin lahjakkaimmat joutuvat menemään hitaimpien ja heikompilahjaisten tahtiin. Kaikki asiat tuodaan woken piiriin. Koko maailma on woke-sanansaattajien mielestä vääränlainen, ja nyt se on korjattava heidän mielen mukaan. Todellinen ongelma on se, että heidän ajatusmaailma on se, joka on täynnä harhaoppia. Wokelle on laitettava stoppi, muutoin koko perinteinen ja hyvinvoiva yhteiskunta rappioitetaan ja muutetaan sellaiseen uuteen maailmanjärjestykseen, joka palvelee vain pienen pientä murto-osaa ihmisistä, kun taas muille se on haitallista.
Ei voi olla niin, että kaikki vuosikymmenten saavutukset kadotetaan ja unohdetaan, toisin sanoen pyyhitään pois lyhyessä ajassa, kun joku globaalisti kulttuurisoturi haluaa kansalaisten päänmenoksi tällaista agendaa ajaa. Sekä opetusministeriö että hallitus, ammattipedagogit ja koulutuksen kehittäjät, koulun johto sekä yksittäiset opettajat ovat epäonnistuneet tehtävässään ylläpitää koulun ja opetuksen arvoa tuottaa mallikelpoisia ja osaavia kansalaisia. Ulkomailla on jo arkea, että edes perusturvallisuus ei toteudu kouluissa. Väkivaltaisuudet ja joukkotappelut ovat arkipäivää. Samankaltaisia ilmiöitä on jo havaittavissa Suomessa, ja ilmiöt korostuvat entisestään mikäli ja kun asioihin ja ongelmiin ei puututa. Koulujen strategia ja identiteetti tulee palauttaa sille tiedon ja opin lähteelle, mihin se alkuperäisen tarkoituksen mukaan on luotu. Palvelemaan suomalaista yhteiskuntaa ja kasvattamalla osaavia, kunnollisia ja yhteiskunnassa itsenäisesti pärjääviä kansalaisia. Näin on ennen ollutkin, kun opetushenkilöstö omasi kansallismieliset arvot ja koulut olivat ylpeitä suomalaisen osaamisen kehittämisestä. Koulujärjestelmää on pyritty uudistamaan ja kehittämään liikaa sekä väärään suuntaan. Tämä on johtanut aiemmissa kappaleissa esitettyihin fyysisiin ja psyykkisiin ongelmiin sekä oppilaiden että opettajien keskuudessa. Siitä huolimatta ammattipedagogit ja opetusministeriön ja hallituksen edistysmieliset asiantuntijat eivät suostu kuuntelemaan kouluissa ilmeneviä oireita. Yksinkertaisimmillaan paras ja toimivin ratkaisu on se, että palataan määrittelyn alkulähteille ja palautetaan mieliin, mikä koulun funktio on. Tähän luodaan sellaiset opetusmenetelmät ja sisällöt, jotka palvelevat tätä tavoitetta, eikä niin, että menetelmien ja sisältöjen tarkoitus on palvella ainoastaan edistysmielisten asiantuntijoiden ryhmää. Ratkaisumallit eivät ole avaruustiedettä, ja ne ovat lähempänä kuin moni osaisi kuvitellakaan. Tulee ainoastaan luopua niistä turhista ja haitallisista ilmiöistä, joita Suomeen on koululaitoksiin, yritysmaailmaan, politiikkaan ja valtionlaitoksiin pakotettu. Vasta tämän jälkeen koulujen ja opiskelijoiden tervehtyminen ja parantuminen voi alkaa toteutumaan. Ei ole muutenkaan perusteltavissa, että opetushenkilöstö vaihtaa strategiaa ja opetusmenetelmiä kunkin vallalla olevan ilmiön mukaan. On tarvetta staattisuudelle ja pysyvämmälle kulttuurille, joka ei ole globaalien virtojen vietävissä. On syytä muistuttaa kerta toisensa jälkeen, että suomalainen koulujärjestelmä oli kaikilla tasoilla erinomainen aina 2000-luvulle siirryttäessä asti. Koulujärjestelmä ei myöskään muuttunut itsestään ja automaattisesti, vaan sitä muutettiin radikaalisti globaalien trendien vaikutuksesta, joista woke-kulttuurilla oli suuri merkitys. Suomeen alettiin tuoda ja luoda keinotekoisia ongelmia, joihin muka tarvittiin ratkaisumalleja. Näin ollen kouluihin otettiin ratkaisumalleiksi käytänteitä, joiden tarkoitus oli ratkaista ja kehittää koulujen tilaa. Ja kuten nyt ollaan huomattu, tämä sinisilmäisyys tai jopa tarkoituksenmukaisuus on johtanut katastrofaalisiin tuloksiin Suomen koulujärjestelmän osalta. Koulujärjestelmällä peruskoulusta ammatilliseen opetukseen ja korkeakouluihin asti on sekä tällä hetkellä että tulevaisuudessa erittäin suuri merkitys sekä yksilöiden pärjäämisen ja osaamisen kohdalla, sekä myös kokonaisen yhteiskunnallisen tilan kannalta. Vapauttamalla koulut woke-kulttuurin vankilasta ja palauttamalla ne takaisin yhteiskuntakelpoisiksi laitoksiksi, oppilaat ja nuoret eivät tarvitse niin paljon tukipalveluja, vaan pärjäävät itsenäisesti kaikkialla. Heillä on elämässä suunta ja ymmärrys, mitä heiltä vaaditaan ja missä he ovat hyviä. Työnantajat hyötyvät, kun saavat osaavia ja motivoituneita tekijöitä. Ei synny uusia yhteiskuntaluokkia ja väliinputoajien ryhmiä. Koulutusorganisaatiot itse osaavat hyödyntää paremmin tarjontaa ja tarkoitustaan, kun heillä on selvillä oma asemansa ja roolinsa. Vanhempien ja opettajien välinen viestintä selkeytyy. Kouluista karsiutuu valtavasti turhia työpaikkoja ja kuormittavia rakenteita, ja kaikki alkaa näyttää ja tuntua jälleen normalisoidulta. Vanhemmilla on mahdollista vaikuttaa koulujen luonteeseen ja opetussisältöihin.
Voke-kulttuuri saa entistä enemmän kritiikkiä maailmalla ja kompassin neula kääntyy jälleen tervehenkisempään ja normaalimpaan suuntaan. Tämä koskee myös koulumaailmaa. Kuitenkin vanhemmilta vaaditaan aktiivisuutta koulujen ja opettajien suuntaan. Kuten muissakaan asioissa, myös koulutuksessa ja oppijärjestelmässä ei pidä luottaa siihen, että valtio tietää ja ymmärtää, mikä lapsille on parasta. Meillä on jo riittävästi kokemusta siitä, että näin ei ole. On aika palauttaa koulutus ja opetus siihen normaaliin ja kunnialliseen tilaan, jossa se Suomessa oli aina 2000-luvulle asti.